Oikein sydämenne ja lämmin aamuterveys täältä meiltä Espanjasta. Ja tässä vaimo tilasi tämmösen yllätysmatkan meille Noveltaan jonnekin viinitilalle. Ja mennään katsoa minkälainen viinitila on Noveldassa. Tehdään pieni pätkä sieltä. What do you think? Where we go? To Juliana Wine Home, Wine Art. And we can test very nice quality wine. Aha. Yes. Okei, siellä voi testata jotain laatuviinejä sitten, mutta no, mennään kattoo. Tämmönen video nyt tähän väliin, että kesäreissustakin vielä jäänyt video, mutta editoimatta siis kuinkahan paljon lienee, mutta tehdään nyt sitten tämmönen ja katsotaan mihinkä väliin tän saa julkaistua, mutta näette vähän, että minkälainen on tämmönen viinitila täällä Espanjassa, että en ole itse käynyt, mutta nyt vähän tulee käytyä. Mennään kattoo. Sieltä tulee bussi ja sitten ei muuta kuin kyytiin ja lähdetään Vineyardille. Down the bodega with wine tasting at the end, of course, and then. Näin me saavuttiin Casa Sicilia. What you like? I really like Casa Sicilia. Se on lattialla kiva kellari. Siinä on 17 € Ceciliaa 2019. $90. Täällä pääsee haistelemaan. Kiitos. Täältä se on viinituotanto lähtenyt. No niin, nyt saavutaan tänne ihan viinin valmistajaspaikkaan. I need this. We can buy this. Of course. 900 litraa. We have 7. We have 3 red wines, 2 rosé, and then 2 white wines. Okay. The speciality of the winery are the rosés. No, siinäpäs tulikin kiva luento viinin valmistuksesta. Mennään katsoa mitä ne lisää meille kertoo. Salaisuuksia, kuinka näitä valmistetaan. Täytyy ruveta kilpailijaksi. Täällä niitä sitten rupeaa kasvamaan. Tätä nyt on tänne pelletotolokulla joka paikassa. Pääspähän kurkkaan tästä nurkalta. No, näin tuli tämmönen pieni briefi saatua sitten viininvalmistuksesta, että nyt vissiin tämmöiseen maistiaisiin sitten, että maistetaan minkälaisia nämä on. What do you think, Parag? Next we will taste something. Yes. Yes. Yes, we can test. Aha, meidät hätyteltiin taas jonnekin, eli tänne. Täällähän ne onkin lasit valmiina jo. Only empty glass. Salud. Salud. Okay, first taste. Cheers. Cheers. Cheers, kippis. Kippis. Okay. So, is it good or not? Nice. Okay, it seems like it has less graduation of alcohol, but you can feel a lot of things. Nyt on testissä rosé. Use a different way for tasting red barrel. Okay, the graduation of alcohol, the percentage is exactly the same, 13 degrees. Okay, and as you can see, it seems like it has less graduation of alcohol. Okay, now
Now we test rolls. What do you like? I like it's softly and most taste grits, but I like. Okay. But my favorite, you know, all the time, red wine and Cabernet. Aha. Punaisen viinin ystävä. Did you enjoy? No niin. Nyt käytiin siis tutustumassa tähän viinipaikkaan ja seuraavaksi lähdetään sitten katedraaliin. Katedraali. What's the name? Katedraali. Maria Magdalena katedraali. Mennään kattoo, että miltä semmoinen. It's just a short walk. Bernardo has to park down here. It's just a short walk. So follow. Täällä me ollaan. 370 metriä merenpinnasta ja tultiin kattoon tää aika makea paikka. Onko tää nyt sit kirkko kaiken kaikkiaan ja täällä pitäisi olla nyt ravintola sit minne mennään syömään ja katsotaan mitä kaikkea täältä löytyykään. Tästä lähtee nyt sitten tämä kierros. Castillo della Mola. Elikkä täällä ollaan ja tältä ensipuraisu tähän. Ennen oli miehet rautaa ja laivat puuta hiohoi, kun ne näitä rakenteli. On nää uskomattomia monumentteja vaan. Paikka on siis Novelda. Merluza. Test. Okay. How many stars? Chuleto de cerdo. Katsotaan, onko tää hyvä. Näin tuli ruoat ja juomat nautittua ja mennään sitten kattoon tää sisältä tää komeus. Tähän 20 senttiä, niin saa valkean. Oli se nätti sisältä. Tältä näyttää tältä, kun vähän katsotaan maisemaa vielä. Niin. What you like? I love it. I love it, this cathedral. This is Gaudi style. Looks good, Sagra Familia, but exactly not the same. But when I can see this cathedral, I remember Sagra Familia. I like Gaudi style also. I love it, Gaudi. Gaudi, Gaudi. Gaudi. Bye bye. Sitten ei muuta kuin tonne noin bussiin ja kohti kotia. Eihän tää sen ihmeellisempää, mutta helposti toimii, että jos oot tämmönen niinku turisti täällä meidän nurkilla ja haluat helpolla päästä ja kielet ei taivu espanja varsinkaan, niin englannillakin pärjää, että täällä on tää meidän matkaopas. Hello! Hola! Hola! We make some little vlog here. You can explain some words in... Oh no, I'm coming No. shy, I'm coming shy. Touché. No. Some couple of words, Rosators. Only 2 words. We are superb, Rosators. Come with us. Okay. Keep coming down here. Please come with us. Se oli lyhyesti, mutta ytimekkäästi, että tämmöisellä bussilla päästään. Tämmöstä. No niin,
semmonen reissu meillä tänään ja käytiin kattoon tosiaan tämmösiä nurkkia ja muista pysyä kanavalla, jos tykkäät seurailla kanavaa ja now it's take the film in my side, selfie. Tässä tulee linja-autoa muutenkin porukkaa. Yeah. I tell the greetings in Finland. Joo, tää on kansainvälistä porukkaa. Tää on Texasista ja Briteistä ja Islannista ja mistä Norjasta ja en edes muista Tanskasta ja kaikkea. You like? I like Joo. Mutta tämmösiä terveisiä tänään Espanjan maalta. Muista pysyä kanavalla ja seuraa. Saludos de so.